mutta mä voisin näyttää sen onko se tupelaatikko täällä. Joo. Tuuks se mitä läkämään? Ei oo vielä kuitenkaan kuvausta päällä, niin... Sä oot ovedessä. Mitä? Joo. Mites sulla toi? Liikuks sä siinä varppailee jotenkin? Niin näkyy, te varppailette kummankin mun kuvas. Mulla tässä toimii ihan jouhevasti, että tota... Vuvu näyttää vähän lagavan silloin tällä, mutta muuten ihan ok. Joo. Niin tota, tässä on tää Tekkitin perusta tää laatikko, tää dupelaatikko, eli kun sä aukasit tänne. Niin tota, sä huomaat, että kaikilla noilla tavaroilla, mitä sä näet Cobblestonella, sillä on EMC-arvo 1. Ja tosiaan, tuolla on nytten 99 EMC:tä tossa, näkyy tossa mittarin oikealla puolella. Ja Cobblestonen EMC-arvo on 1, niin kun sä laitat yhden Cobblestonen tähän, niin se tekee 99 Cobblestonen. Ja sitten tota, esimerkiksi munalla on 32 EMC, niin se tekee niin monta, kun se sillä EMC:llä pystyy. Ja timantilla EMC-arvo on 8000, ootas mitä se on? 8200, eli sä tarvit 8192 Cobblestonea, että saat yhden timantin tehtyä tällä laatikolla. Ja vice versa taas sitten. Ah niin, se perustuu siihen. Pystyykö tuohon dupelaatikkoon mutta heittämään suoraan putket, että se tekee jotain automaattisesti? Sä pystyt tota semmosen kuin energy collector. Sä laitat lampun sen viereen ja laitat sen tuohon dupearkkuun kiinni, niin se luo EMC:tä tyhjästä. Eli jos sä laitat tota, jos on MK3-versio, eli kaikkein kehittyneen versio, sä laitat niitä neljäton ympärille. Pistät yhden timantin tonne vasempaan yläkulmaan, jätät servun päälle yöksi, niin sulla on 50 stäkkiä timanttia aamulla, kun sä tulet kattoon. Mutta sitä nyt ei tässä käytetä, koska se pilaa tän Tekkitin. Sehän nyt on ihan turhaa, ei semmoista. Saa toki sitten noita Red Matteria tai muuta tehtyä, mutta ne on vähän kalliimpia vehkeitä. Tää EMC-arvo on jotain 200 000. 500 000 yli miljoonakin riippuu vehkeestä. Pitäisikö mun soittaa sille Elitelle? Mä voisin itse asiassa käydä kyllä äkkiä tekemään jotain naposteltavaa, niin kun kerta tässä on tätä loppuaikaa vielä, niin... Mä oon, sanotaanko maksimissaan 10 minuuttia pois, niin... Jos me sen aikaa otetaan, jos ei Elite silloin vielä näy, niin tota... Aloitetaan sitten. Enderman sisäpuolella. Joo. Joo. Afk, BRB. Enderman. Paha. Mä menin lyömään nyt tota Endermanne. Ja tosiaan siinä on tota... Tää on geotermalgeneraattori, joka tuottaa laavasta sähköä. Ja tää Batboxi varastoi 40 000 sähköä. Ja sitten nää toimii kaikki sähköllä. Nää electric furnaset ja maseraattori. Ja tää nyt vastaa tämmöstä lastenkengissä olevaa rakentamista nyt, kun ei ole kauheasti tätä pelattu. 3,5 tuntia ollaan vasta kuvalta ja sen aika on servo ollut päällä, että ei oo kauheasti vielä mitään näkemistä, mutta kyllä se siitä lähtee. No Endermanni on tuo talossa vielä meidän hiekkaan. Tää vaan niin vaatii opettelua, että pääsee sisälle, että mikä tää juttu oikein on. Tosiaan tuossa Tubel-laatikon vieressä oli tommonen yksipuinen arkku.
Sinne me laitetaan kaikkea materiaalia, mitä me löydetään, niin yksi kappale, jotta voidaan sitten tarpeen vaatiessa monistaa sitä kyseistä tavaraa sitten. Ettei tarvi erikseen lähteä etsiä jotain yhtä redstonea tai muuta. Tossa on esimerkiksi sulle hakku. Tossa. Kiitos. Nää on niin hämäriä nää kamat tässä näet, hohoja. Joo, ymmärrän. Eli toi cobblestone ja waterproof pipe, sen sisällä pystyy liikuttaa kaikkea nestemäistä materiaalia. Ja sitten normaali cobblestone ja transport pipe, kaikkea kiinteitä eli blokkeja pystyy siirtämään sen avulla. Ja niitä pystyy tekemään eri materiaalista. Esimerkiksi sä teet kullasta cobblestone transport pipe, niin se kulkee kymmenisen kertaa kovempaa siellä putkessa kuin cobblestonella. Ja muita tommosia, että tässä on aika paljon opettelemista, että joo, mulla tosiaan pyörii Gamehostissa oma tekitti serveri, mutta tosiaan me ollaan vasta Muksien kanssa siellä pelattu hetken aikaa ja sitten tosiaan niin tää, että se oli ihan puhtaasti tutustumista, että ei ole vielä saatu edes mitään spesiaalimateriaalia, mistä voisi edes aloittaa, että ihan peruskama vasta, että puuta ja vähän tunnelia ja niin edelleen. Tos on sulle niin, että kuolen nälkään. Oha, aika reippaasti tuli, kiitos. Joo, siis mä Tutko käymään täällä sisällä vielä, niin onks täällä nyt mitä? Oisko jotain arvo? Esimerkiks, jos sä klikkaat niin mä näytän sulle. Se on ihan ton yhden pihvin, toi EMC-arvo on 64. Se lukeekin siinä. Mä laitan yhden pihvin tohon. Nyt mä laitan vaikka 32 tinaa. Niin sitä ruokaa tulee ihan tällä enää, että se ei ole niinku enää minkään arvosta. Paitsi sen tinan arvosta tietysti, mutta sitä saa koko ajan lisää. Sillä pystyy periaatteessa. Joo, peruskiveä tarvittaisi aika paljon. 64 cobblestonea yhteen pihviin. Ja jos mä haluaisin taas tehdä cobblestonea noista pihviästä, niin sitä tulee aika reikä. Sä saisit tuore. No kato, mä muutin noi pihvit mitä jäi yli, niin kiveä. Nyt on ton verran kiveä. Tuossa rupeaa olemaan melkoinen vuori. Ja tuolla vois koaliks muuttaa, niin siinä kestää jonkun aikaa. Kaikkea noita blokkeja noita pystyy kopioimaan tuolla EMC:llä, paitsi noita valmiita teknologiaosia, eli pumppuja ja johtoja ja noita muita ei pysty. Niiden materiaaleja ei pysty kyllä, mutta niitä ei pysty niinku valmiita sydämeitä kopioimaan, mikä on ihan hyvä, koska se vie sydän koko pelistä. Ei tarvitsisi tehdä kuin yksi jokaista. Tosiaan, voisi sitä kuoria näytellä, kun ruvetaan kuvailemaan, niin joo, mulla on vaan tosiaan, pikkusen aikaa. Sitten jos kun mä tuun lentokentältä, niin sitten mulla on vähän paremmin taas aikaa.
Mihinkäs suunta? Sain, näen jo. Tänne on rakennettu tämmönen ruma diritti seinä, mutta... Jaha. Täällä ei tapahdu nyt niinku taas mitään, et... Oo, täällä on kaikista. Eli tää on niinku kaikki alkeellisin, nää toimii nää Steam-enginet, mikä tuossa kuoryn ympärillä on, niitä on 4 kappaletta, ne toimii hiilellä. Eli kun mä laitan tota... muutaman hiilen näihin, ne alkaa... rullaa ja sitten toi kuori alkaa tekemään töitä. Ja se kerää, periaatteessa toi kerää tältä meidän määräämältä alueelta kaiken blokin talteen, mitä se löytää ihan tonne bedrockiin asti. Tää on vähän isompi kaivuri. Teillä on tää avolouhos täällä. Joo. No. Toki tota... timantilla pystyy semmosen filterin rakentaa, että nyt meillä tietysti menee kaikki tänne puolelle. Tuo jo, täällä on muuten aika paljon tavaraa tullu. Kahtelen. Oho. Mutta siis semmosen, joka erottelee kaikki arvometallit tota, pistäis eri arkkuihin ja sitten kaikki tämmöset, mitä löytyy koko ajan, eli dirtti ja koplasta, ne menis suoraan siihen dupearkkuun. Niinku EMC-arvoksi periaatteessa, koska sitä ei tarvitse. Filtteröimään sillä lailla näppärästi. No vaikuttaa kyllä ihan mielenkiintoiselta. Ja tosiaan aina iltaisin sitten yritetään olla tän kuoryn läheisyydestä kaukana, koska jos creeperit on boksauttaa, niin toi on aika kallis peli, että se vaatii joku 24 rautaa, 11 timanttia ja 9 kultaa, muistaakseni. Melko tyylikäs. Tota saa ite tota koko määrättyä tämmösillä tota landmarkeilla. Tän näköinen vehje. Niitä kun laittaa 4 ja klikkaa sitä oikeanlaisella, se on se viivainen, mitä on ihan samalla tasolla. Kuitenkin korkeintaan 64 kertaa 64 alue, että se pystyy käsittelemään sitä, toi kuoru, ja se on niinku isoi. Sehän kattaa aivan hirveen määrän blokkeja se alue. Kun se tonne ihan bedrockin asti poraa kaiken, laavan läpi myös. Ja veden läpi. Siitä ois saanut nätimmän, josta olisin laittanut esimerkiksi järveen tai mereen porskuttaa, niin sitten sitä tuhoa ei olisi näkynyt tällä päältä päin, mutta laitettiin se nyt kuitenkin tähän. No siis tää on selvä avolouhos. Yleensä vaan kun näitä tulee, jos ollaan pelattu vaikka joku parikymmentä tuntia ja näitä alkaa olemaan niin kuin joka puolella, niin nää kuopathan on silloin hengenvaarallisia, kun sä tiput tuolta tonne, niin se on kuolema, kun sä tiput sinne pohjaan asti. Se on sitten eri asia, jos ruvetaan rakentamaan jetpackeja, että pystyy lentämään. Niin... aivan, ja tietysti vesihän olisi pelastus siinäkin. Ei muuta kuin sitten, kun tässä on reunat olemassa, niin ei muuta kuin kaataa vettä sisään, niin sehän on siinä. Joo, mun tarvii tosiaan puolen tunnin päästä pitää lähteä lentokentälle. Mut mä tuun oletettavasti takaisin noin 10 aikoihin. Ja sitten sen jälkeen tietysti vapaan. Joo. Me voitais nyt ottaa semmonen pikakuvaus
ja sitten tota jatkaa sitten vielä. Katsotaan. Taitaa olla hämärää, pitäisikö poistua alueelta? Joo. Alkaa noita yttimöykiä siellä tulee. Niin ei mielellään kauheasti pyöri siinä. Aikaan siis ton kuorun läheisyydessä, että... Joo, siirrytään tonne basin suuntaan. Mulla on tässä markkeri, joka varmaan olisi pudottamassa. Laitan markkerin tänne chestiin, missä on yksi olemassa. Joo. Tosiaan, sä varmaan... Sulla onks tulla resipemori käytössä ollenkaan tässä? Eli kun sä painat T-tä vasemmassa alakulmassa options, siellä on cheat mode, sitten on resipemore, utility mode. Niin jos sä kun sä laitat sen resipemoren ja kirjoitat mitä tahansa tohon alhaalla tohon tekstiin, niin se näyttää sulle, miten ne tehdään. Myös noin uudemmat. Lähestulkoon kaiken näyttää, miten ne tehdään. Totta, odotas. Inventaarionappi on mulla R. Ainakin oli äsken, mutta miksikään se nyt aktivoitu? Joo. Mutta sillä, että saat inventoria auki vasemmalla alakulmassa options sieltä. Oikeassa yläkulmassa on joku mode, niin laita siihen resipe-mode. Nyt sä pystyt sitä, siitä listasta, oikealta listasta tarkkailemaan niitä, miten niitä tehdään tarpeen vaatiessa. Helpottaa vähän sitä, ettei aina tarvii viikistä käydä katsomassa. No niin, toveri. No niin. Elitelläkin on puhelin pois päältä. Liekö lähtenyt taas jonnekin, mutta antaa se olla, eiköhän. Kyllä se kovassa oli paikalle tulossa tietysti, mutta niin. Ei näy. Mä vastaan tommosen pienen pätkän, katsotaan miten toi FPS. Joo. 400 grammaa jauhelihaa ja vähän ketsuppia. Onko siinä päivän ruoka? Kyllä. Joo, tosiaan tuli tuossa määräys, että mun pitää osallistua iltatoimiin.